Mä sanon, että 5 kautta 5. Muuten johtaja niinku minun ystävä ja pottukoira, niin sillä otetaan niinku se on 5 kautta 5. Meikäläinen voi siihen heittää, että 100 kautta 100. Niin. Joo, pojat osti lippiksen. 20 ostivat lippiksen, oli pakko myyä. Pakko myyä yksi oma lippisku. Ai, täällä sitä lumitöntä tehdään. Vittu, ihanaa! Elämä on niin ihanaa! Kahvitehtässä pyöräytellään kahvia tuossa. Googlen pitää ensin kirjoittaa, että minkä elokuva haluaa. Nui, se on elokuva nyt imurutu talutte. Että näin. Näin yksinkertainen tonnempi se. Pemari on tuossa nyt. Pottikana tullaan kassalle munaa pyssi. Semmoset kekkerit, että huhhuu. Vielä vaan mun aikansa juoksen. On perjantai aamu ja kello on 6. Ota se toisen puolen. On silleen niinku, että itteenä. Ei vaan sille tälle. Niin. No vittu, ota nyt jolla. Ei kun toisinpäin. Vittu urkua. Jee, vittu jee, hienoa. No onko se Joona muistanut nussia? Näitä, tätä kruunnasta ei moni koe, mutta työ koettaa nyt tämmösen ruunnaksi. Kiitos. Nyt on pojilla, no virallisesti pillumagneetteja nytten, niin laitettiin pojille hatut. Otettepa tuota nuo perkele lipukat pois. Tähän ratkaisu. Näin, aika pysähtyy ja nyt on taas helppo jatkaa elämää ilman aikaa.